Moi vaan kaikille, meikäläinen on Vildu. Ja me pelaillaan tänään sellaista peliä kuin Skylanders Trap Team. Ja mä oon läpäissyt tän pelin jo kerran. Et nyt voitais mennä tähän ekaan tasoon. Men. No näin. Jimu Puro. Nam. Joku Goldberg, yes. Toi joku, mitä toi on? Okei, tätä mä haluan nähdä. Toi ei oo mikään tärkeä. Pommi! Se on todellakin Skylanders. Nimenomaan olet. Turvallisuutesi. Tilaa! Jos täällä saa. Moni. Tässä oli kai joku supervoima. Ja mennään nyt näin. Mitä saat? Mikäs tää on? Jos tänne. Parempi asia on oven Okei, eli tota ei pysty tykkää. Ai tää RT. No joo. Just. Mitä nää? Ei. Pois täältä. Homma pystyy työntämään niitä. No. Just täältä. Nui. Tää kylläkin siitä vielä. Siitä saat. Okei, nyt tulee joku pahis varmaan. Mutta voin taata, että Sheep Creep tarkoittaa... On Sheep Creep täällä, joo. Hänen pitäisi olla Cloud Cracker-vankilassa epäonnistuneen lammaskapinan jäljiltä. Mutta hei, tämä antaa täydellisen tilaisuuden harjoitella antsastustaitoja. Nappaa hänet minua varten, sopiiko? Sopii. Mitä se syö vaan ruoho? Okei, tää on ehkä aika paha. Okei, hei tänne. Elikkä tää tappee. No, tää on tosi vaikea No eikä ollut. Ai niin, nyt me voidaan vankita. Nyt me ei kyllä haluta mitään. Eli B, älä tappaa. Jännä, mihinkö sitä pitää? Siitä täytyy saada money, 3 euroa, kiva. Okei, tossa oli jotain limua, pitääkö mun tähän mennä vanhemmin? Okei, eli ei näköjään. Siirry korkeammalle käyttämällä pomppualustoja. Tää mennä Ne ovat tosi joustavia. tästä. Tää varmaan pitää työntää, joo, mä tajusin nyt. Tajusinpa minä. Sitten lähtee tästä näin. Mä ainakin taitava. Okei, kun zombikuoppa. Odotapas hetkinen. Tuo näyttää Traptaniumilta. En ole nähnyt sitä ihmeainetta aikoihin. Veikkaan, että Traptaniumin ilmaantuminen liittyy jotenkin täällä oloosi. Vai mitä arvelet? Mitä vielä odotat? Riko se kristalliaseesi upealla mahdilla. Mikä kristalliase? Nää joo. Lopettakaa. Joo, puimanyrkit. Oi. Mani. Mikä toi oli? Olet todella lupaava tyyppi. Pidän siitä. Ei jaksa mennä ton. Muistatko vielä ne Muistan. Hei.
Mikäkö taas tapahtuu? Mikä toi oli? Oe. Mä lähdin hei. Joku soit köniin. Ei me voitais kyllä ei jaksa mennä noin. Kuinka pääsin tänne ilman, että huomasit minun kulkevan ohitsesi? Juuri niin. Salaisilla ninja-kommandotaidoilla. Tasan. Okei. Mitä nää on? Okei, nää pelaa ainakin paljon helvettiä. Tapellaan vaan. Jos haluat kulkea portista, sinun on vaihdettava tekniikka-elementit Skylanderiin. Ui. Ui. Mitä te teette? Sen nimi on Galper. Okei. Ja mikä oudoita, sen pitäisi olla Cloudracker vankilassa. Jotain outoa on meneillään ja ehdotan, että selvitämme sen pian. Joo, okei. Siis mitä? Tää on joku etuna joku... Minun on saatava limua! Hyi. Oi. Mitä sulla on noit jotain... Oikeesti? Hyi. Okei, eli tolleen saa antaa siis limua. Eli toi on tosi paha tyyppi, okei. Mitäköhän tän vois olla? Toinen idea. Jos Galper haluaa limua, Limua ei sille anneta. Hyvä, just no. sinun täytyy siis pompata seuraavaan rakennukseen ja tuhota limusammio ennen kuin se ehtii juoda sen. Tuon pitäisi pidätellä sitä. Okei. Ei, aika paha juttu. What? Okei, eli tää on joku hyppyäste. Mihin tästä pitää mennä? Tänne. Ei huono idea. Nyt aika. Ei. Skills. Hei, tyyppi. Voisit laittaa sun kädet, niin mun vetän sun kouluun. Okei, sillä on kynsilakkaa. Siitä sai. Oma paali mokas. Mitä mä menettin poopeen? Sain mitä parhaimman idean, jopa minulle. Näetkö nuo kaksi sammiota? Oranssin nektarivirvoke on vuoden limu, kun taas vihreä töhnä on kiilimadon makuista ja maistuu vielä pahemmalta kuin miltä kuulostaa. Jos voisimme vaihtaa ne ja huijata Galperin juomaan hiilimatotököttiä, se voisi palauttaa hänet maan pinnalle. Okei, eli siis tästä pitää näköjään työntää tätä. Ensin palkittu limu on työnnettävä pois edestä. Pitäis täällä vielä... Ei! Sinne meni vuoden limu. No niin, Jonka mä olisin sanonut, pidä pois siitä. missä toinen Ei, come on. Niinku... hyvää työtä. Elikkä...
What? Mitä? Galber kukistettu. Oikeesti. Siis pieneks tää? Valitse pahis asettamalla vesiansa. Mut hei, me voitais itse asiassa lopetella tänään tämän video. Että saatiin suoritettua jättää ensi osassa. Että se on moikka!